Tervetuloa kanavalle! Taka uuden videon pariin, taka niin, ihan mitenkä vaan. Ollaan taas vähän niinku tien päällä. Tänään on tämmönen päivä, että jaksoin lähteä, niin lähdettiin sitten tien päälle ja mennään kattoon, minkä takia ollaan tien. Nyt mennään tankkaan, sitten käydään kattoon, saadaanko me iso vai pikkukärry perään. Ollaan kokkona tänään, lähdetään hakeen kalustoa maailmalta mahdollisesti. Mutta niinku kokko, niin minäkin, niin neuvottelematta ei lähdetä. Yhtiöllähän me on useita näitä vaunuja tosiaan. Kun liikennöidään tässä laajaltikin, niin käydään kattoon, saadaanko me iso vaunu perään. Nyt on tankkiulut kireessä, halpaa rekkavensaa ja lähdetään ottaa vetoja Nissanilla. Joo, vielä kun saadaan lukko auki, niin päästään saadaan pitkä vaunu perään. No juu, oli vähän tarkoitus mennä tuota maisemareittejä, mutta keli on tommonen ja mä oon tämmönen, niin en mä nyt jaksa. Tullaan sitten vaikka maisemareittejä takaisin tai sitten ei tulla, että mennään tosta motaria. Jos siinä olisi vaikka joku mukava rekkapena vetämässä tahdittamassa tätä kulkua, niin saa ajella rauhaksi. Voi olla, että laitetaan sitten joku äänikirja vaikka tosta tulille. Mulla on kaiutin mukana. Tuolla kuulokkeilla mä joskus kokeilin, niin ei onnistu autoa ajaessa sitten, niin ei niin mitenkään päin. Niin kokeillaan tuolla Bluetooth-kaiuttimella. Ehkä. Tai sitten mä ajan ilman. Mä ajan teidän kanssa vaan tässä. Otetaan tuohon vakkariin 80 ja lähdetään tiputtaa. Olis varmaan sittenkin pitänyt valita se maisemareitti, kun alkaa meinaa sää näyttää aika komealta. Joo, se oli tauko paikalla ja pieni tsekki, ettei vuoda nesteitä ja sitten mennäänkin voidaan tänne laittaa vähän katsoa koordinaatteja, niin oikastaanko me tosta Hyvinkään läpi vai mennäänkö me varmaan isoa tietä. Kyllä se vähän oikasis tosta. Katsotaan, jos me pistetään tohon osoite, että mitä se sanoo reitiksi. Joo, kyllä se tosta Hyvinkään ohitustie. Mennään Mäntsälöön. En ookaan kerännyt kattoon Kimpekoon Hämeenlinna Trucks. Oliko se Hämeenlinnasta se joku Trucks? Mulle tuli nyt se vasta mieleen tää, että oliko se täällä, kun tuossa tulee jotain Peterbilttejä menee, tulee vastaan Nürburgringisti, että onko se ollut nyt sitten, että se on aika nopsaa tullut se video sano. Nyt saatiin hyvät veturit tosta, menee kulkee kevyesti ja Nissani ottaa kaikki mitä sille antaa, että sehän polttoainetta ottaa tosiaan ja mutta mitenkä mittaria nyt sitten luetaan, että missä kohtaa heiluntaa se lukema pitäisi olla, mutta täällähän on Mapsissa lukema kanssa, että eihän toi niinku, toihan näyttää alakanttiin toi Nissanin mittari lukema, että mä sanon, että meillä on kulutuksen pienentynyt, se ei näyttänyt alakanttiin niillä vanhoilla renkailla, niin uusilla renkailla menee kevyemmällä kakulla. Nythän meillä on tietysti, kun on pitkä vaunu, iso lavetti perässä, niin tähän ottaa sitten löylyä ja voimaa, voimanpaskaa. Joo, tämähän on tosiaan keppiluotalla, että Tää on niinku Manu Aski tässä. Mä oon ennenkin ajanut tämmöstä hämmennettävää veturia. Mä menee myötätuuleen ja uudella asfaltilla, niin menee ihan sukalla. Ei tarvitse kun vähän laskee sukkaa tohon pedaalin päälle, niin menee kyllä kevyesti. No juu, alkaa olemaan jo tämmöstä vähän eteläistä maisemata täällä, niin kato Nissanin tommonen, mikä toi on. Niin vähän, ja alkaa olemaan noita eteläisiä autojakin näillä.
Se on Mäntsälä. Mennäänkö? S-Marketti olisi tuttu ja turvallinen, ei tietystikään Mäntsälä, mutta tuo kyllä paistelee toi tota City Marketkin tuolla. Vai missä se, onko S sitten toisella puolen katua? Eikö siinä ole Jyski? Mennään City Markettiin, kahvin etsimispaikka. Tää on kahvipaikan etsimiskohta on tässä. Tuolla on kylä, tuolla on itse, eikö siinähän se oli se S-säkin, mutta... Ai kun on niin pienet ympyrät täällä Mäntsälässä, että... Meneekö kärryki kiville? Meneekö, kato kun menee väkisin menee kiville, kun on niin isot pienet ympyrät täällä keskellä vauhdolla, niin kyllä menee kiville. Semmonen mopedi. Mopedi. Honda mopedi. Niin tulkaa sittenkin tähän sisälle, niin jomppa sitä kertoo. Homman nimi on sellainen, että vähän on suunnitellut, niin kuin, taikka suunnittelin. No. En nyt sillä lailla varsinaisesti suunnitellut, mutta oli mielessä, että jos tänä kesänä kävisi vähän pyöräretkeilemässä. Puhelinsa. No nyt mennään maisematietä. Google Mapsi on ihan turha työntää tänne pikkuteille. Se aina törkkää sieltä isolle tielle. Mutta mä haluan tätä... No tää on luultu ennenkin. Ja sitten sekoillaan. Mutta nyt me voidaan sekoilla, kun ei ole mitään sovittua jutskoa eikä mitään. Niin... Lähdetään tiputtaan tonne Sälingän suuntaan. Ja nyt ollaan Trail Mapilla ja tämähän on niinku karttojen kartta. Katsotaan mahdutaanko, ai meillä ei mahdu, nyt menee pykälä silmään, kun tämähän on Manu Lootalla, mutta me nyt sen verran varmaan pärjätään tämän kanssa ehkä. Kahta kaistaa, täällä joutuu ajaan kahta kaistaa ja niin mennään tonne nyt tonne tien oikeasta laidasta täytyy hakea, kun tää on niin, ei jouta, kato, se menee, se vetää kivillä, kun ei mahu muuta kyllä. Ei mahu kulkeen muuta. Ei saisi ajaa täältä, mutta mennään. Ei olisi pitänyt tulla, täällä joutuu koko aika tekis mieli pysähdellä. Täällä on niin komeita paikkoja ja tossa oli Mäntsälän asema ja taas menee kiville. Ei kyllä, nyt mahtuu. On sen verran isommat ympyrät täällä jo, Se on varmaan Mäntsälän juna-asema toi, oli pirun komeen näköinen, olisi tehnyt mieli käydä vähän käppäileen siellä, mutta tällä auton kanssa ei niinku viitti pysähellä. En tiedä viittiikö ton mopedin kanssa, mutta niin mun, ei, niin se jäi kesken se juttu. Niin oli vähän suunnitelmissa, että tekis pikku retkiä polkupyörän kanssa, mutta nyt on kunto ollut semmonen, että ei pysty. Sitten välillä on taas ihan niinku muuten tällainen, niinku nytkin on. Vointi on ihan hyvä, mutta ei silti pysty niinku ajaan niin pyörällä. On kuulkaa komeet maisemat. Menee varmaan matkajoutuin täällä maaseudulla. No niin, Sälinkään taajamaan tultiin, niin tiputetaan tuosta Manulautasta vähän pienempänä. Ja on kyllä makiaa tietä laskee tuleen, että kyllä kelpaa viettää sunnuntaipäivää täällä autonkin ratissa, mutta olisi se kyllä vaikka Bogulugulupörällä, niin olisihan se hienoa ja varmaan ihan kivaa tuolla moppedillakin tulla. Niin on komeita paikkoja ja on kyläkauppoja ja onko vielä auki kyläkauppa? Ei taitaa olla suljettu, mutta yritetty näin mä on. Niin onhan täällä hienoja paikkoja, kun malttaa tulla tänne vähän sivummalle ajelee, mutta aikaahan tää ottaa. Varmaan matka-aikaa vähän enempi, mutta joo. Pogulukulupärällä kerkeäis kattelee vähän maisemia, mutta mä en oota videolle, niin kattokaa mikä tuuli on. Toivottavasti ei tule tielle puita, kun mulla ei ole moottorisaha mukana.
Siinä on maalaismaisema, on voimalinjaa ja pitkää peltoa. Täällä ollaan täällä etelämäisillä pelloilla. Nyt tullaan Kanta-Hämeen puolelle ja Hausjärvi. On R-kioskia ja kahvilaravintolaa näyttäisi olevan kiinni ja kunnan talo taitaa olla siinä. Ja tää on siis ilmeisesti Hausjärven oitti. Näinkö on? Hei, sitoudun vain liikkumaan. Kyllä on kuollut kyläpahan. Onko pizzakekoppilakaan enää auki? Preipullomiehet löytää kyllä aina tiensä joka paikka. Taksi, on se auki ainakin ovi. Joo, kehystämä näyttää siltä. Ja täällä näyttää tältä. Mutta hei, ei kylää ilman pubia. Live music, jumalauta. Nyt mennään ottaa live musiikit ja katsotaan vähän karttaa tosta ja jes. Tää on melkein niinku Punkaharjulla, niin onpahan vaan hienoja paikkoja. Nyt vaan tää on oli vähän röykkyä, niin mä en tiedä tippuko mun mopo tuolta kärryn päälle. Takaisin se on siellä mukana, mutta se vähän hyppäs, niin mä käyn varmaan kattoo, että mitä sille kuuluu. Mutta hienot on kylätiet ja täällä mennään varmaan neljännesä polvesa karun laitaa. Takaihan tää tien laita. Ja on terassi. On pojat terassi. Ei paina kaavamääräykset. Hyvin se siellä on vielä. Mutta on kyllä niinkin, mä en oo kerennyt tästä pyörärenkaan paineita kattoo, niin mäpä lasken noin kärryn renkaan paineet, kun ne on niin varmasti niin kovat, että on näin kevyellä painolla, niin nää rytyyttää nää kärryt, kun täällä on 3 kiloa, niin lasketaan tohon 2, niin alkaa toimiin tää homma. Jumala, ota 3 kiloa kärryn kanssa. Mä en ymmärrä näitä paineita.